Mitä koiralle pakataan mukaan vaellukselle? Tietysti valjaat ja hihna. Ja oikeastaan yhtä tärkeää on ottaa mukaan riittävästi hyvää, laadukasta ruokaa, johon koira on tottunut ja tavallisen ruoan lisäksi reilusti taukoevästä. Saa ottaa. Pitää muistaa, että koiran energiankulutus ja ruoan tarve on vaelluksilla suuri ja syötävää pitää olla sen mukaan. Topi syö tauoilla Bestinin makupaloja, joita se rakastaa. Lisää energiaa saa mukavasti myös järsyttävistä makupaloista, kuten possun korvista ja pikkupuikoista, joihin Topi on aivan hulluna. Bestinin makupalat valmistetaan Suomessa ja niiden liha on 100% kotimaista lihaa. Me pakataan aina mukaan myös makuupussi ja makuualusta. Topin makuupussiin on ommellut kantohihnan, joten pussilla voi myös kantaa Topia vaikeissa paikoissa, vaikka jokien yli. Mukaan otetaan myös vaatetta sään ja koiran tarpeen mukaan. Tossut kannattaa pakata mukaan aina, niitä saattaa nimittäin tarvita tassujen suojaksi lämpimälläkin säällä. Äläkä unohda ensiapupakkausta.